Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt jatketaan retkivaunun projektia sillä lailla, että mä tilasin uuden lämmittimen netistä ja se tuli eilen postis ja mä en ole sitä vielä avannut. Ja joku muistaa varmaan, että siinä vaunus oli aikaisemmin retki tai lämmittimenä, siinä toimii se keraaminen lämmitikon 12 voltin järjestelmällä, mikä toimii kesällä ihan pohjoisen olosuhteessa tuolla, kun mennään muutaman plusasteeseen, niin se pitää sen kopin vähän parempana. Mutta se ongelma, mikä siinä on, niin se syö tosi paljon sähköä. Sitä ei hirveän kauan viitti pitää päällä. Ja oikein märkinä päivinä sen huomaa, että vesi kondensoituu tai kosteus kondensoituu tuonne vaunun sisälle. Mutta nyt mä tilasin vähän muutakin tuotetta. Mä tilasin Miltekin kaasulämmittimen pienen, mikä on tarkoitus olla siellä vaunussa silloin, kun oikein märjät olosuhteet tarvitaan nopeasti lämpöä hetkellisesti ja saadaan se sisäilma kuivamaan sieltä, niin tällainen. Toki mä tilasin vähän muutakin, tilasin pari, oli edullisia, niin tilasin pari samanlaista keitintä, nää tulee mun poikien reppuihin nämä keittimet ja tilasin vähän äärettömän pientä 0,5 litran retkikattilaa. Sitten mä tilasin tämän Trangian sinolipolttimen lisäksi, se on nyt tuolla kattilassa, sen mä menin avaamaan, niin mä näytän. Niin mä tilasin uuden, tai tommosen Miltekin sinolikeittimen. Mä haluan testata johonain videolla, että onko niin seroa kuinka paljon. Mut se minkä takia mä ostin sinolikeittimen, ja kun mulla on aikaisemmin ollut tämän sinolikeittimen päällä tällainen itse tehty tuki, mihinkä saa pienen kattilan päälle, kun yksin tekee ruokaa, niin mä tilasin valmiin version, on tällainen. Eli tässä on sinolikeitin, tää sinolipoltin ja sitten tästä saa kääntää tuet. No, melkein nätisti onnistuu. Ja tätä ajattelin testata, että mitä eroa on Miltekin sinolipolttimella ja aidolla Trangialla, joka on 90-luvulta varmahan tuo Trangian keitin olemassa. Se on palvellut mua pitkästi yli 20 vuotta ja toiminut aina. Mut sitten mä ostin tällaisen kattilan tällaisen yksin soolo-reissuulle. Mä en tarvitse isompaa kattilaa yleensä. Tää menee päiväreppuun hienosti. Tätäkin mä meinaan testata jossain kohtaa nyt, kun mä kerkiän. Mutta, ja sitten mä tilasin vähän sinolipulloa ja mitähän muuta täällä on. Vähän lusikoota ja tämmöistä pikkutarvetta. Mutta se, minkä takia tämä video tehdään, on tässä. Unboxataan tämä. Katsotaan, mitä tämä pitää sisällänsä. Eli täällä on nyt se kaasulämmitin. En ole ikään tällaista nähnyt ennemmin. Jonkin sortin ohjeet löytyy. Tutustutaan niihin ehkä myöhemmin. Tämä voi olla hyvä. Ainut, mikä mua mietityttää, on se, että suljetustilas, missä ilmanvaihto on heikkoa, niin kaasulämmittimen käyttö sellaisesta, paljonko sinne tuloa palamisjätteestä tavallaan tuloa haittaa, loppuuko sieltä kopista happi. Mikähän tää? Tää on varmaan se tukijalka tuolle kaasupullolle ja tämän näköinen pieni keitin, eli tää menee muuhunkin retkeilyyn, tätä voi käyttää laavussa ja laavussa ja kodassa ja ehkä teltaskin hetkellisesti hyvän ilmanvaihdon aikana. Pilkkikopissa, kyttäyskopissa, tää on säteilylämmitin. Mutta katsotaan, ei ole kyllä mitään tietoa, miten tätä käytetään. Ohjeistakkia. Voin sanoa, että ei ole sitten suomen sanaakaan tää. Suomesta ostettu tuote, käyttöohjeet ei suomen sanakaan. Voisivat joskus vaivautua kopioimaan noi käyttöohjeet suomeksi. Pannaan pullo kiinni. Eli tohon tulee pullo tänne venttiiliin. Tässä on vajaa pullo. Katsotaan mitä tapahtuu. Mulle ei ole sitten kyllä oikeasti kärryä. Kuinka toimiva systeemi. Tämä ei ollut mikään hirveän kallis.
Tässä ei ole pietsoa. Tämä pitää sytyttää vissiin tulitikulla. Täällä on kaasuhana. Kaasua ainakin tuloa. Mistä tää sytytetään? Tuolla on tulitikun kuva täällä, eli tarkoittaa varmaan, että tuolta sytytetään. Kai se nyt on saanut fyyhaisi kaasu. Nyt jos tollahtaa, niin tiedätte laittaa paloautot tulemaan nurmoihin. Kokeillaan, mitä tapahtuu. Ai niin, toi piti katsoa vielä. Onko tää joku oleellinen vai onko tää vaan... Mä luulen, että tää on vaan jalusta tolle pullolle. Joo, tää on pullon jalusta. Eli tää on se... Pulloon saa tukevuutta, kun laittaa tohon... jalustaan kiinni. Sen näin tuloa pinta-alaa paljon enemmän. Ei kaadu niin herkästi. Testataan. Saavun hälvettyä tarkistamme kytkennät. Syttyi. Ei syttynyt tuolta reiästä niin kuin mä luulin. Ainakin on hiljaa ne. Oi kun lämmittää tehokkaasti. Tää on idea varmaan tuolla niin kuin kaikilla muillakin polttoainekäyttöisillä lämmittimillä. No nyt se rupeaa hehkumaankin, tuli punaisena tuolta. Savuttaa, vähän kärryttää joku. Onkohan Jesus kuonkin tehokas. Hyvä kun kärsii kättä pitää täällä. Tänään pitää juoda Coca-Colaa, koska huomenna pitää olla pelireissulla uudessa Karlebyys, niin ei voi... Ui kun on tehokas. Tää on joku... Olisikohan tää ollut... Kilowattia. Mä muistaisin, että tässä oli jossain mainittu, niin kilowatteja oli joku 2.8 tai sinne päin. Jos siinä vaunus on kuutiot, ilmakuutiota ei ole montaa, 4-5 kuutiot on ilmaa, niin mä väitän, että tää lämmittää se 5 minuutissa aivan tulikuumaksi sen vaunun. Tää ei ole edes täysillä. Tehdään siitä video tuota niin jossain kohtaa ja kokeillaan vaunun sisällä, että mitä siellä tapahtuu. Otetaan mittari sinne ja katsotaan, että olisi pakkaasta pikkuusen, niin se olisi mielekkäämpää tuota niin nähdä, että mitä tapahtuu. Mutta näin pöytätestiinä näyttää ainakin hyvältä. Sen mä luin, että tää polttaa kaasua. Olikohan se 670 grammaa tunnissa täysillä ollessa. Eli tällainen pullo, mikä tässä on, niin tämä kestää noin 5-6 tuntia. Tämän pullon. Täällä on joku 500 grammaa, 450-500 grammaa. Niin... Tähän lähti pelikäyntiin takana. Niin tämä kestää noin, varmaan noin 5-6 tuntia kestää tämä tuota ennen. Mutta vaikuttaa ainakin hyvältä. Tehdään videota vielä toista videota, kun saa oikein kenttätestiä kokeilla, niin nyt kun on aikaa taas ja on kotona, niin tuolta kokeillaan tuolla vaunus ja katsotaan, onko tuosta lämmittimestä mihinkään. Sen verran pitää sanoa, jotta mä oon lähdössä 2 viikon päästä kuun lopulla, tuossa hiihtolomaviikolla, niin oon lähdössä Atlantille vähän kalastelemaan ja metallin paljasti hommia ja meinaan kuvata niitä siellä. Me oon viikon määrin viikon reissussa ja tuota, meinaan piippailla pääasia reissulla on ihan täysin piippailu ja tuota, kohteena on hiekkarannat Teneriffalla. Käydään kokeilemassa, mitä sieltä löytyy, löytyykö mitään. Mutta tämä, ja tarkoitus olisi kahtena päivänä käydä kalastamassa Atlantilla samalla, niin tuota, jos saadaan se aikaan sitten ja veneet järjestymään. Ja eikä tämä koronavirus hirveästi sotke meidän matkasuunnitelmia. Mä lähden sinne mun veljen kanssa, pikkuveljen kanssa reissuun. Ja tuota, toivotaan, että koronaviruksen takia ei tule mitään esteitä reissulle, mutta palataan seuraavan videon parissa. Testataan vielä tätä lämmitintä oikeesti tuolla vaunussa ja katsotaan kuinka nopeasti vaunusta lämmöt nousoo. Tää on ihan jäätävän hyvän tuntuinen.
ainakin se hehkuu kirkkaasti. Mutta jos tykkäät mun videosta edelleen, niin yläpeukkua, tilaa mun kanava, se löytyy sieltä oikeasta alakulmasta, tilaa nappi, ja tuota niin muutenkin saa kommentoida, ja tuota, saa kysellä ja laittaa ehdotuksia, mitä videoita voitaisiin tehdä. Mutta seuraava videon pari. Moi!